Moi ja tervetuloa seuraamaan Daily Vlogia. Nyt on lauantai ja kello on jotain 4. Ja me ollaan lähes laivalle poikaystävä vanhempien kanssa. Ja mulla on nyt niin ärsyttävä tilanne. Siis mun silmässä on jotain tai mä oon yrittänyt katsoa sitä vaikka kuinka on, mutta se sattuu kun mä räpsytän. Siellä on ehkä joku ripsi tai joku, mutta se ei ole tossa silleen, että sitä näkis. Ja se häiritsee mua niin paljon. Siis koko ajan semmonen häiritsevä olo. Mutta ei voi mitään, pitää vaan lähteä. Nyt me ollaan saavuttu tän satamaa ja tässä on nyt vielä aika paljon aikaa, yli tunti ainakin, ennen kuin se laiva edes tulee tohon. Me mennään nyt johonkin tämmöiseen baariin käymään. Itse ajattelin kyllä, että haluaisin kahvia. Nyt me mennään tän laivaa vihdoin. Se on niin ärsyttävää, kun kulkee täällä ja on ruuhkasta. Sitten ihmiset vetää semmosia vedettäviä matkalaukkuja silleen, että ei vaan pääs eteenpäin. Me saavuttiin nyt meidän hyttiin ja meillä on ikkuna. Jee, täältä voi katsoa maisemia. Nyt meillä on joku olisiko 20 minsa avata aikaa? Ei, on vähän enemmän. Joku varmaan puoli tuntia. Ja sitten me mennään illalliselle. Eli nyt meikki naamaa. Mulla on vieläkin tässä silmässä joku ongelma. Se niinku sattuu, kun räpäyttää tai laittaa kiinni. Et siinä varmaan joku nirhama tullut tohon johonkin silmäkalvoon. En tiedä mikä se on. Mutta mä laitan kuitenkin vähän meikkiä. Ehkä mä yritän välttää tyyliin ripsariin. Mä oon myös hieronnut niin paljon, että mulla on koko silmä ihan... Tai ei silmää punainen, vaan tästä ympäriltä ei oo. Mutta mä laitan kuitenkin itteeni vähän illallisvalmiiksi. Nyt me lähdetään syömään illallista. Mä laitoin sama asu, mitä mä ilmeisesti jumitan joka päivä. Eli musta liivimekko, raitapaita ja sitten tää kimalteleva panta. Käytiin syömässä ja sitten käytiin vähän tax-freeissä ja ei kylläkään oikein ostettu mitään, paitsi kolaa. Ja sitten me käytiin pelas vähän pelikoneita ja itse asiassa voiti parikymppiä. Hyvä tuuri. Se on se yksi tietty peli täällä laivalla, mikä on mun onnenpeli. Siis tää on niin outoa, kun täältä niinku näkyy ton ulos toi vesi. Sit kun me ollaan jotenkin ihan paikallaan tässä, me ollaan varmaan saapuus Maariahamina tai jotain. Ihan sikautoa. Ja sit tuolla lentää jotain lokkeen näkyy silleen vaan tuolla mustaa semmosia valkoisia hahmoja. Tää ei yhtään nyt niinku näyttäis semmoselta miltä se oikeesti näyttää. Tää on aika scary näköistä. Huomenta. Mä jatkan tätä daily vlogia nyt. Nyt on siis seuraava päivä. Mä jatkan tähän samaa videoon. Kello on tää 7:30 ja mulla on menossa nyt aamupalalle. Nää valot olisi ihan paras taustakuva, mutta kun tässä on niin paljon ihmisiä. Mä en keskuta ravintolassa, niin sairaan hienot tuolit. Me saatiin nyt syötyä aamupalaa ja täällä on jonkun verran aurinko noussut, joka on aika valoisaa. Me ollaan nyt siis Tukholman puolella satamassa ja tuolla on, olisiko Grönalund, ehkä. Mä saan arvioida. Mä en tiedä, kuinka mulla tulee laivalla niin huono olo tai mä tiedän, koko ajan vähän semmonen, niin kuin olisi joku alkava migreeni. Varmaan just keikkuminen ja sit se kun nukkuu täällä huonoja tyynejä, joka tulee niskat kipeäksi, sit siitä tulee migreeni ja siitä tulee huono olo. Mut koko ajan vähän semmonen heikko olo kuitenkin. Mulla on niin ikävä Pinjaa. Ja se asuu Tukholmassa. Nyt kun me ollaan täällä satamassa ja mennään täällä vaan vanha kaupungin ohi. Niin sit tulee semmonen niin tyhmä, että mä oon täällä asti ja mä en vaan niinku pääs pois tästä laivasta. Mut just puhuttiin Viinia kanssa, että mä tulisin ensi kuun puolella käymään Tukholmassa kunnolla. Mä en vaan tiedä siis, kun mulla on nyt 2 viimeistä kertaa, kun mä oon ollut laivalla. Tai siis viimeksi kun mä olin Viinia tykön vuosi sitten. Ja sit kerran sen jälkeen. Niin on ollut silleen, että kun mä oon ollut laivalla, niin sit sen jälkeen mulla on ollut niin huono olo siis seuraavan päivän semmonen kunnon merisairasolo, että mä en pystynyt tekemään mitään. Niin
se on ikävä sit, jos menee Tukholmaan ja sit kärsii vaan matkapahoinvoinnista siellä. Mutta toivottavasti ei. Toivottavasti tää nyt menee vaan ohi ja näin. Mä sain nyt meikattua, kello jotain yksi about, ehkä. Joo. Mä ajateltiin pian lähteä vähän tax free shoppailee. Äiti on toivonut suklaata. Ja sitten mä ajattelin ostaa jotain ehkä klökiä kotiin. Siellä oli yksi semmonen ihan sikakivan näköinen klökipullo, mikä sopisi silleen meidän joulusisustukseen. Jos teitä muuten kiinnostaa video, että mitä joulujuttuja mä oon hankkinut. Mä en oo siis hankkinut mitään silleen punaisia tonttuja ja mut semmosia juttuja, mitkä mun mielestä tekee kyllä semmoista joulutunnelmaa kotiin, niin kertokaa, niin mä voisin kuvaa siitä varmaan videon, mitä kaikkea mä oon ostanut, semmosia pikkujuttuja. Joo, mut siis niin, pian mennään tax freehin. Me ollaan nyt katsottu semmoista ohjelmaa täällä hytis, kun onko tää Suomen surkein nikkari. Siis tää on niin viihdyttävä. Tässä on niinku erilaisia tehtäviä. Ne niinku vissiin sisustaa jotain huoneita. Sitten niillä on erilaisia tehtäviä, mitä niiden pitäisi tehdä. Ja just silleen sellaisia ihmisiä, jotka ei oikeasti ehkä osaa niinku nikkaroida ja remontoida, ne tekee vähän silleen vasemmalla kädellä. Ja semmoista kunnon DIY-meininki. Tää on kyllä hauska, tuolla on hauskoja tyyppejä. En oo ikin siis kottunut tätä ennen. On kyllä viihdyttävä. Mun mielestä on kiva, että täällä on telkkari, koska laivalla on kuitenkin aika vähän tekemistä, varsinkin jos ei ryyppää. Niin sit pystyy olemaan täällä hytis ja rentoutuu ja näin. MSV-integration saapunut Maarin hallinnaan. Maarin nousu ja laivan vaihto tapahtuvat kanssa. Mulla on nyt vaan pelailtu pelikoneita ja hengailtu täällä ja käytiin vähän tääks riisosta taas tuliaisia äidille ja Ellille. Ja nyt mä en tiedä mitä me tehdään, me just saavuttiin Maarin hallinnaan, mutta en tiedä. Mä oltiin äsken bingossa. Mä olin yhden päässä siitä, että mä olisin voittanut joku 118 euroa. Mulla alkoi heti niin kun täyttyy se keskimmäinen ruudukko siitä ja mä olin ihan varma, että mä olisin voittanut, kun siinä on silleen, että jos saa niin 50 numero aikaan se ruudukko täyteen, niin voittaa 5 tonnia. Mä olin niin varma. Mut ei, en voittanut mitään. Mut oli silti jännittävää, koska mä olin tosiaan yhden päässä ja sit joku huusi niin kun bingo. Siellä oli yksi jätkä, joka voitti neljän rivin bingon ja sit siinä näkee aina, kun se tarkastetaan. Sillä puuttu yksi siitä viiden rivi bingosta ja jos saa tosiaan se 5 riviä ennen kuin on mennyt 50 numeroa, niin voittaa 5 tonnia. Ja siinä oli 2 numeroa vielä jäljellä, sieltä puuttu se yksi, niin se oli ihan sairaan jännittävää. Sit kun sillä puuttu toi G48, sit sieltä tuli G49 yhdellä. Huutti, että se olisi saanut 5 tonnia. Varmaan vähän ärsyttää. Mut se voitti silti jotain, niin ehkä se vähän helpottaa. Nyt me mennään syömään johonkin. Ei kylläkään buffettiin, mutta jonnekin ravintolaan ilmeisesti. Alkaa olla kyllä ihan sairas nälkä, vaikka aamupala oli kyllä aika täyttävä ja hyvä. Nyt me ollaan saavuttu kotiin. Me odotettiin taksia 45 minuuttia. Turauttaa ihan sikana. Mä haluan vaan kotiin. Mä oon niin väsynyt, että mua itkettää. Mut kiitos, kun katsoitte videoa. Nähdään taas huomenna. Moikka!